Kaikkeen se soitetaan. Sisään! Hello! Hello, Jussi! Aina yhtä virsilijänne virkeänä. Terve, oliko joku keissi sulla? Kyllä olisi maailmanluokan keissi. Kunnon keikka. Kunnon keikka. Sali täyteen. Sali täyteen, 50 € liput, 50-60. Tulot. Tulot. Onko bändiä? On, tuskattaa. Näitä ei ole ennen kusetettu. Ei ole ennen kusetettu? Ei. Volttivapaa. Joku ländebändi. No niin pojat, kun saatiin tuo viime vuosi tuosta pulkkaan, niin tehdään pieni yhteenveto mitä? Volttivapaat. Millainen se oikein meni? Tulot 0, keikat pyöreä 0, faneja. Tiedätkö jonkun? Onko tästä parantaa? On! Yes! Keikka kiinni ja sen kunniaksi. Keikka kiinni. Hyvä keikka. Meille, bändille paskaflaksi. Mutta osaako nää soittaa heviä? Ne soittaa ihan mitä vaan. Joo, eikä sen väliä. Se tulee playbackinä. Mutta pienen stailauksen nää vaatii. Mä menen käymään. Me käymme. Okei. Juu, ollaan. Ollaan, volttivapaita ollaan, juu. Ja keikka, maailmanluokka. Mikä? Läskinen? En mä nyt kyllä tiedä, että ei meillä nyt semmosia rahkeita oikein. Ei. Mun täytyy keskustella poikien kanssa. Tää tulee liian nopeeta, ei. Mietitään. Juu, ihan tulos. Juu, moro. Pojat, meillä on nyt maailmanluokan keikka tulossa ja semmonen joku rock-tähti Jussi Läskinen. Kuka siellä soitti? No se oli joku manageri sanoi, että Jaakko Huikka. Mitäs pojat tehdä? Musta tuntuu vähän liian isolta touhulta. Eikö me vähän meinattu niinku omaa juttua eikä mitään? Mikä semmonen rock-tähti on? No en mä tiedä, mutta se oli tulollaan. Ne oli sopinut jo jotain, että meistä tulee taustabändi. Siihen tarvitaan isolle tähdelle niin taustabändi. Se on mennyt vähän juttu. No. Hello! Nyt lähti kundit teidän bändin nousukiitoo. Mainetta ja mammonaa, maailmanluokan keikka. Ja backstage tarjolla ennen näkemättömät. Mutta pienen stailauksen tää teidän bändi kyllä vaatii. Ja uudet nimet. Sä voisit olla Malbec. Ja sinä Jamoson. Sä näytät siltä, että sä olet Espoloon. Ja sitten Long John. Ja tää rumpali Jimmy. Jimmy! Siitä se lähtee, jätkä.